Hei kaikki! Tänään puhumme toimintakomediasarjasta Crocodile Dundee, jonka useimmat kuuntelijamme luultavasti tuntevat. Crocodile Dundee on yksi kaikkien aikojen parhaista toimintakomedioista. Tänään aiomme palata muistoihin ja katsoa elokuvan koko tiimin kanssa, vertaillaksemme menneisyyttä ja nykyisyyttä paljastamme näyttelijöiden alkuperäiset nimet ja iät ja näytämme, miten he ovat muuttuneet vuodesta 2023 mennään. Paul Hogan, Nouveau. Mick Crocodile Dundee. Vuonna 1986 47-vuotiaana, iässä jolloin monet näyttelijät ovat vähitellen jäämässä eläkkeelle, Paul Hogan saavutti yhdessä yössä kansainvälistä mainetta Mick Crocodile Dundeen roolillaan. Ennen kuuluisuuttaan hän eli vaatimatonta elämää ansaitsemalla elantonsa työläisenä maalarina ja rakennustyöläisenä. Tämä synkkä ja epävarma elämä ei ollut koskaan saanut häntä harkitsemaan näyttelijän uraa, saati sitten unelmoimaan urasta Hollywoodissa. Tilaisuus avautui sattumalta, kun Hogan valittiin australialaiseen komediasarjaan. Hänen luonnollinen, autenttinen ja realistinen näyttelijän työnsä vaikutti hänen suosioonsa elokuvan Crocodile Dundee-julkaisun yhteydessä. Kukaan ei odottanut, että tästä pienen budjetin elokuvasta tulisi maailmanlaajuinen ilmiö, joka tuottaisi yli $300 miljoonaa, tähtitieteellinen summa. 1980-luvulla Hogan nousi tuntemattomasta näyttelijästä kansainväliseksi tähdeksi yhdessä yössä. Mick Dundeen, villin, rohkean, nokkelan ja myötätuntoisen miehen imago nousi nopeasti populaarikulttuurin ikoniksi Australiasta Yhdysvaltoihin. Elokuvista television nimi Crocodile Dundee oli kaikkialla läsnä. Hogan sai lukemattomia mainossopimuksia, esiintyi elokuvissa ja televisiosarjoissa ja ansaitsi tähtitieteellisiä summia. Mutta tällä äkillisellä menestyksellä oli myös haittapuolensa. Kuuluisuus syöksi Hoganin henkilökohtaisen elämän kaaukseen. Hänen ensimmäinen avioliittonsa päättyi katkeraan avioeroon. Myöhemmin hänen suhteensa Linda Kozlovskiin, jota aikoinaan pidettiin Hollywood-satuna, päättyi myös tuskallisiin talous-, kiinteistö- ja verokiistoihin. Seuraavina vuosina Hogan vetäytyi lähes kokonaan valkokankaalta. Ikäheikkenevä terveys ja julkisuus pakottivat hänet vetäytymään julkisesta elämästä. Vahvan ja karskean miehen symbolista Paul Hoganista tuli vähitellen legenda ja hänen maineensa hiipui yksinäisyyteen. Mutta ajan kulumisesta huolimatta hän pysyy ikuisesti krokotiili Dundeena yleisölle ympäri maailmaa korvaamattomana roolina. Linda Kozlovski, Sue Charlton. 28-vuotiaana Linda Kozlovski näytteli pääroolia elokuvassa Crocodile Dundee, nuori, kaunis, älykäs ja kunnianhimoinen. Ennen sitä hän oli vain kamppaileva näyttelijä, jolla oli vaikeuksia löytää rooleja Hollywoodissa. Lukemattomien hylkäysten jälkeen Crocodile Dundee edusti sekä suurinta riskiä että käännekohtaa hänen elämässään. Sue Charltonin imago kauniina, itsenäisenä ja modernina toimittajana teki Lindasta kansainvälisen tähden. Hänen poikkeuksellinen kauneutensa, itsevarmuutensa ja älyllinen luonteensa tekivät hänestä 1980-luvun ihanteenaisen. Lindan nimi esiintyi arvostetuissa lehdissä, televisiossa ja punaisella matolla. Kuvausten aikana Linda rakastui Paul Hoganiin lähes 20 vuotta itseään vanhempaan mieheen. He menivät naimisiin vuonna 2025. 1990 ja heistä tuli yksi Hollywoodin tunnetuimmista pareista. Linda laittoi uransa tauolle, perustaakseen perheen ja saadakseen lapsia. Tämä näennäisesti täydellinen avioliitto kesti yli 20 vuotta ennen kuin lopulta hajosi. Linda ja Hogan erosivat virallisesti vuonna 2019 vuosien taloudellisten riitojen jälkeen. Tämän järkytyksen jälkeen Linda käytännössä katosi Hollywoodista. Hän muutti Yhdysvalloista asettumaan Marokkoon, jossa hän avasi lomakeskuksen ja eli yksinkertaista elämää kaukana parrasvaloista. Hän etsi rauhan tyyssijaa elokuvauransa jälkeen paikkaa, ilman julkkiksia paikkaa, jossa löytää tyyneyttä elämänsä mullistusten jälkeen. Mark Blum, D.I. Richard Mason. Esiintyessään elokuvassa Crocodile Dundee vuonna 1986 36-vuotiaana Mark Blum oli jo lahjakas näyttelijä New Yorkissa.
Vaikka häneltä puuttui Hollywood-tähden arvovalta, hän teki vaikutuksen yleisöön hienovaraisella ja syvällisellä näyttelijän työllään sekä älyllisellä lähestymistavallaan. Richard Masonin rooli, vaikka se näyttääkin merkityksettömältä, kuvaa täydellisesti hänen tyyliään, rauhallinen, älykäs ja täysin aito. Elokuvauransa jälkeen Mark Bloom pysyi omistautuneena Broadwaylle, jota hän piti todellisena taiteellisena kotinaan yli 30 vuoden ajan. Hän omistautui väsymättä teatterille, televisioon ja elokuvalle, eikä koskaan tavoitellut kuuluisuutta. Mutta vuonna 2020, kun COVID-19-pandemia iski kovaa, New York Cityn tragedia iski. Mark Bloom sairastui ja menehtyi traagisesti. 69-vuotiaana hänen kuolemansa ravisutti taidemaailmaa, sillä hän ilmensi taiteilijaa, joka eli elämäänsä täysillä. Hän menehtyi rauhallisesti jättäen korvaamattoman perinnön kollegoidensa ja yleisön sydämiin. Caitlin Clark Cel-Simona. Caitlin Clark syntyi 3. toukokuuta 1952 Pittsburghissa, Pennsylvaniassa, Yhdysvalloissa. Hän on yksi harvoista näyttelijöistä, jotka ovat onnistuneesti yhdistäneet loistavan näyttelijänuran laajaan teatterikokemukseen. Vuonna 1986 34-vuotiaana hän näytteli Simonen roolia näytelmässä Crocodile Dundee-hahmoa, joka vaikkakin rajoitetusti ruutuaikaa vaikutti merkittävästi tarinan emotionaaliseen syvyyteen rauhallisella luonteellaan, älykkyydellään ja vivahteikkaalla roolisuorituksellaan. Caitlin ilmensi täydellisesti kypsän, syvällisen ja aidon naisen kuvaa. Elokuvan jälkeen Caitlin Clark vetäytyi vähitellen elokuvateollisuudesta omistautuakseen suurimmalle intohimollensa teatteritaiteen opettamiselle. Hän palasi Pittsburghiin, jossa hän opetti Pittsburghin yliopistossa ja Pittsburghin Opera Rock-konservatoriossa. Näyttämöesiintymistensä ohella hän jatkoi yhteistyötä Pittsburghin oopperan kanssa opettaen ja jakaen intohimoaan taiteisiin nuorempien sukupolvien kanssa. Hänen elämänsä näytti sujuvan mutkattomasti, mutta vuonna 2000 Caitlin kohtasi elämänsä suurimman mullistuksen, hänellä diagnosoitiin munasarjasyöpä. Koko taistelunsa ajan tautia vastaan hän ei koskaan luopunut taiteestaan. Caitlin opetti ja esiintyi lavalla, kunnes hänen terveytensä heikkeni. Hänen horjumaton elämän innostus ja rakkaus taiteeseen ansaitsivat hänelle monien opiskelijoiden ja kollegoiden ihailun. Caitlin Clark menehtyi 9. syyskuuta 2014 52-vuotiaana. Hänen kuolemansa syöksi Pittsburghin teatteriyhteisön ja sadat hänen mentoroimansa opiskelijat syvän surun valtaan Krokotiili Dundeen. Katsojat muistavat hänet aina Simonena, hiljaisena mutta koskettavana hahmona tässä kulttiklassikossa. Michael Lombard vai Sam Charlton. Michael Lombard oli yksi Hollywoodin tunnetuimmista kasvoista liittyessään vuonna 1986 52-vuotiaana Crocodile Dundee-elokuvasarjaan yli 20 vuoden kokemuksellaan toimintaelokuvista. Hän oli näytellyt monenlaisia rooleja, kuten upseereita, sotilaita, poliiseja ja vahvoja, vakavia hahmoja. Hänen syvä äänensä, läpitunkeva katseensa ja järkkymätön tyyneytensä tekivät hänestä suosikin komentajien ja johtajien rooleissa, hahmoissa, joilla on lyhytsanainen, mutta vaikuttava läsnäolo. Elokuvassa Crocodile Dundee Sam Charltonin esittämä Michael esiintyy valkokankaalla suhteellisen vähän, mutta hän ilmentää modernia tyyliä, kurinalaisuutta ja maalaisjärkeä Mick Dundeen villin ja vaistonvaraisen luonteen vastakohtaa. Tämä kontrasti antaa elokuvalle ylivoimaisen tasapainon ja vetovoiman. Michaelin ei tarvitse liioitella, hänen katseensa ja äänensä riittävät herättämään kunnioitusta. Michael Lombard ei koskaan ollut tunkeileva näyttelijä, mutta hän nautti kaikkien ohjaajien luottamuksesta ja uskoi heille suurta vastuuta. Vuosikymmenten ajan hän esiintyi 10 elokuvissa ja televisiosarjoissa vaatimattomista tuotannoista suuren budjetin ohjelmiin. Kollegoilleen hän oli aidon ammattinäyttelijän ruumiillistuma, pikkutarkka, vakava ja omistautunut roolinsa jokaiselle yksityiskohdalle. Ajan myötä Michael vetäytyi vähitellen julkisesta elämästä ja eli rauhallisempaa elämää perheensä kanssa. Vuonna 2020, kun COVID-19-pandemia raivosi Yhdysvalloissa, iski tragedia. Michael Lombard sai tartunnan ja kuoli. 86-vuotiaana hänen poismenonsa surun ja hämmennyksen leimaamana esti monia hänen kollegoitaan jättämästä hänelle kunnollisia läksiäisiä.
Michael Lombardin elämä päättyi rauhallisesti ja seesteisesti ilman fanfaareja tai skandaaleja, heijastaen hänen pitkää ja hienovaraista uraansa. Sinnikkyyttä ja omistautumista elokuvaharrastajat muistavat hänet aina unohtumattomista rooleistaan, erityisesti Sam Charltonin roolista elokuvassa Crocodile Dundee, Steve Rackman, myös nimellä Donk. Kun Steve Rackman näytteli vuoden 1986 elokuvassa Crocodile Dundee, hän teki heti vaikutuksen yleisöön, vaikuttavalla olemuksellaan, uhkaavalla katseellaan ja luonnollisella karismallaan valkokankaalla. Harva tietää, että ennen elokuvauransa Steve oli tunnettu australialainen painija. Hän vietti vuosia kehässä ja tunnettiin uskomattomasta voimastaan ja raivokkaasta brutaalista taistelutyylistään. Ennen elokuvaa Steven elämä oli täynnä hikeä vammoja ja vuosien rankkaa harjoittelua. Hän oli kärsinyt useista vakavista selkäpolvi- ja niskavammoista, joiden seuraukset kummittelivat hänen loppuelämänsä ajan, kun hänen kehonsa ei enää ollut tarpeeksi vahva suoriutumaan korkeimmalla tasolla. Steve otti odottamattoman käänteen elokuvan suhteen. Donk ei näyttele pääroolia elokuvassa Crocodile Dundee, ja hänellä on vähän repliikkejä, mutta yleisö muistaa hänet aina Mick Dundeen vastakohtana. Pitkä tanakka, suoraviivainen ja toisinaan hieman ärtyisä Donk on silti hyvin australialainen Steven omaleimainen ulkonäkö. Ja vaistonvarainen näyttelijän lahjakkuus herättävät hahmon eloon luonnollisesti ilman, että hänen liikkeensä tuntuvat pakotetuilta. Elokuvan valtavan menestyksen jälkeen monet luulivat Steven jatkavan pitkää elokuvauraansa, mutta vastoin odotuksia hän otti aikansa eikä antanut kuuluisuuden nousta päähänsä. Steve ymmärsi, että näytteleminen oli vain askelma eteenpäin, ei hänen elämänsä lopullinen tavoite. Hän palasi urheilun pariin, valmensi nuoria ottelijoita, osallistui kamppailulajien vaihto-ohjelmiin ja kilpaili urheilussa Australiassa. Elämänsä viimeisinä vuosina Steven täytyi käsitellä vuosikymmenten kovan kilpailun seurauksia. Vanhat vammat leimahtivat ja aiheuttivat kroonista kipua karusta ulkonäöstään huolimatta. Steve oli itse asiassa kiltti ihminen. Hän eli yksinkertaista ja hienovaraista elämää pysyen erossa viihdemaailman skandaaleista ja juoruista. On kulunut vuosia siitä, kun yleisö viimeksi näki Steve Rackmanin valkokankaalla, mutta Donk on edelleen yksi Crocodile Dundeen ikonisimmista sivurooleista. Hän on mies, joka poistui kehästä ja tahattomasti jätti jälkensä elokuvahistoriaan pienellä, mutta korvaamattomalla roolilla. Jerry Skilton, myös nimellä Nugget. Sydneyssä vuonna 1945 syntynyt Jerry Skilton esiintyi 1970- ja 1980-luvulla lukuisissa australialaisissa elokuvissa koomikkona ja sivuosanäyttelijänä. Häneltä puuttui tähden ulkonäkö ja tyyli, mutta hänellä oli ainutlaatuinen ja hillitty viehätysvoima, sellainen, joka sai yleisön nauramaan pelkällä katseella. Kun Jerry liittyi Crocodile Dundee-elokuvan näyttelijäkaartiin vuonna 1986, 41-vuotiaana hän näytteli Nuggetia sivurooleissa, jotka toivat elokuvaan ripauksen omalaatuisuutta ja huumoria. Nugget oli naivi, vilpitön, hieman kömpelö, mutta uskomattoman hurmaava. Vaikka hän esiintyi vain muutamassa kohtauksessa, hän onnistui naurattamaan yleisöä joka kerta, mikä teki elokuvasta entistä hauskemman ja mukaansa tempaavamman. Crocodile Dundeen menestyksen jälkeen Jerry Skilton esiintyi lukuisissa elokuvissa ja televisiosarjoissa pysyen uskollisena komediallisille sivurooleilleen, toisin kuin monet aikansa näyttelijät, joiden elämät ottivat dramaattisen käänteen. Jerry eli suhteellisen vakaata elämää. Hän vältti skandaaleja kuuluisuuden lumousta ja sen mukanaan tuomaa kiihkeää tahtia. Vanhetessaan Jerry vetäytyi vähitellen showbisneksestä ja eli rauhallista elämää. Yleisö muistaa hänet aina Nuggetina, vaatimattomana mutta nokkelana hahmona, joka toi ripauksen huumoria legendaariseen elokuvaan Crocodile Dundee. Reginald VelJohnson, Illy Gus. Reginald VelJohnson syntyi ja kasvoi New Yorkissa työväenluokkaisessa perheessä. Hän osoitti jo nuoresta iästä lähtien kiinnostusta esittäviin taiteisiin ja oli päättänyt pyrkiä teatteriuralle, joka oli Yhdysvalloissa täynnä esteitä. Ennen kuuluisuuttaan Reginald näytteli vuosia pienissä näytelmissä, otti sivurooleja ja yritti selviytyä vaativassa showbisneksen maailmassa.
Liittyessään Crocodile Dundee-elokuvan näyttelijäkaartiin vuonna 1986, 34-vuotiaana hän näytteli gustia kiehtovaa, viehättävää ja silmiinpistävän realistista sivurooleja rajallisista ruutuaika-ajoista huolimatta. Hänen luonnollinen ja autenttinen suorituksensa teki gustista yhden rakastetuimmista sivurooleista. Tämä rooli merkitsi myös käännekohtaa Reginald VelJohnsonin uralla. Hänen uransa otti ratkaisevan käänteen hittielokuvan Die Hard ansiosta, jossa hän näytteli ystävällistä ja miellyttävää poliisia hahmoa, joka oli täysin erilainen kuin aikansa lihaksikkaat supersankarit. Tästä roolista tuli nopeasti amerikkalaisen elokuvan ikoni 1980- ja 1990-luvuilla, ja se teki Reginaldista kuuluisan maailmanlaajuisesti. Toisin kuin monet aikkalaisensa, jotka usein olivat sotkeutuneet skandaaleihin, riippuvuuksiin ja tragedioihin, Reginald eli huomattavan vakaata elämää. Hän näytteli lukemattomissa elokuvissa, televisiosarjoissa ja piirretyissä ja lainasi äänensä lukuisiin tuotantoihin vaatimattomimmista, kunnianhimoisimpiin. Täytettyään 70, hän vetäytyi vapaaehtoisesti julkisesta elämästä, vähensi mediaesiintymisiään ja eli rauhallista elämää vuosikymmenten omistautumisen jälkeen televisiokatsojien sydämissä. Reginald VelJohnson ilmensi aina amerikkalaisen sivuosan esittäjän arkkityyppiä, ei pramea eikä skandaalimainen, vaan vakaa, ystävällinen ja kaikkien rakastama vuosikymmenten ajan. Linda Kozlowski, Sue Charlton. Linda Kozlowski syntyi 7. tammikuuta 1958 Fairfieldissa, Connecticutissa, Yhdysvalloissa. Ennen kuuluisuuden saavuttamista hän asui useita vuosia New Yorkissa, jossa hän elätti itsensä, kävi näyttelijäkursseilla ja näytteli pieniä rooleja. Teatterissa ja televisiossa hänen uransa otti ratkaisevan käänteen vuonna 1986 kauniin ja älykkään toimittajan Sue Charltonin roolissa elokuvassa Crocodile Dundee. Linda oli tuolloin vasta 28-vuotias, hän oli hyvin nuori ja käytännössä tuntematon. Kukaan ei olisi voinut kuvitella, että tämä rooli toisi hänelle kansainvälisen kuuluisuuden yhdessä yössä. Sue Charlton ilmensi 1980-luvun modernia naista, itsenäistä, vahvaa ja naisellista. Linda Kozlowskin ja Paul Hoganin yhteistyö ei ainoastaan tehnyt elokuvasta valtavaa menestystä, vaan se synnytti myös aidon rakkaustarinan. Linda ja Paul Hogan menivät myöhemmin naimisiin ja muodostivat parin, joka herätti huomattavaa mediahuomiota. Linda näytteli myös Crocodile Dundee-sarjan toisessa ja kolmannessa osassa, mutta hänen elokuvauransa pysähtyi myöhemmin, kun hän päätti asettaa perheensä etusijalle. Hänen avioliittonsa Paul Hoganin kanssa kesti vuosia, mutta lopulta se päättyi monien fanien suureksi pettymykseksi. Avioeron jälkeen Linda vetäytyi lähes kokonaan showbisneksestä. Hän ei enää tehnyt elokuvia ja esiintyi harvoin julkisuudessa. Hän valitsi eristäytyneen elämän kaukana Hollywoodin valokeilasta. Nykyään 65-vuotiaana Linda Kozlowski elää rauhallista elämää ja päätti tähtiuransa kuuluisuutensa huipulla. Yleisö ympäri maailmaa muistaa hänet ikuisesti Sue Charltonina, naisena, joka astui Crocodile Dundeen villiin maailmaan ja valloitti miljoonien sydämet. John Mallenvey Walter Riley. John Mallon syntyi vuonna 1934 New South Walesissa, Australiassa, missä hän aloitti näyttelijän uransa paikallisessa teatterissa ennen siirtymistään vähitellen televisioon. Liittyessään Crocodile Dundee-elokuvan näyttelijäkaartiin hän oli jo tuttu kasvo australialaisessa elokuvassa ja televisiossa. Hän näytteli usein sivurooleja kokeneempien näyttelijöiden rinnalla ja esitti pääasiassa keskiluokkaisia hahmoja. Liittyessään Crocodile Dundee-elokuvan näyttelijäkaartiin vuonna 1986, 52-vuotiaana hän näytteli Walter Rileya, hahmoa, joka rajoitetusta ruutuajasta huolimatta lisää tarinaan syvyyttä horjumattomalla tyyneydellään, tietäväisellä katseellaan ja omaleimaisella äänellään. John Mallon loi huomattavan autenttisen hahmon. Häntä pidetään aikansa tärkeimpänä sivuosanäyttelijänä, hienovaraisena tähtenä, mutta kiistattoman lahjakkaana näyttelijänä. Elokuvan jälkeen John jatkoi työskentelyä pienempien projektien parissa, pääasiassa televisiossa, mutta vastoin ensivaikutelmaa hänen hiljainen elämänsä kameran edessä oli kaikkea muuta kuin rauhallista.
Elämänsä viimeisinä vuosina John Malan taisteli maksakirroosia vastaan vakavaa sairautta, joka johti hänen terveytensä nopeaan heikkenemiseen. John Malan kuoli 11. elokuuta 1989 Neutral Bayssä Uudessa Etelä-Walesissa vain 55-vuotiaana, mikä on näyttelijälle hyvin nuori ikä. Hänen äkillinen poismenonsa järkytti ja surutti syvästi monia hänen kollegoitaan ja yleisöä, joka menetti vaatimattoman mutta omistautuneen taiteilijan. Vaikka hän ei ollutkaan suuri tähti, John Malan on edelleen unohtumaton roolistaan elokuvassa Crocodile Dundee ja avainhenkilönä 1980-luvun australialaisessa elokuvassa